Tervetuloa perustamaan rahkasammalten kasvatusaluetta entiselle turvetuotantoalueelle. Rahkasammalet ovat monipuolinen raaka-aine ja niitä voidaan käyttää esimerkiksi kasvualustoissa turpeen sijaan. Lähdetään liikkeelle siitä, mitä rahkasammalet tarvitsevat. Kriittisin tekijä on vesi. Rahkasammalilla ei ole juuria, joilla kuljettaa vettä maaperästä, vaan ne saavat kaiken veden suoraan solujen lävitse. Vettä tulee olla koko ajan saatavilla, sillä rahkasammalet ovat suokasveja ja adaptoituneet kosteisiin olosuhteisiin. Ne sietävät lyhyitä, muutaman viikon mittaisia kuivia jaksoja, mutta kasvatuksessa optimaalinen vedenpinnan taso on muutama sentti turpeen pinnan alapuolella. Siksi kasvatusalue tulee suunnitella huolellisesti. Suunnittelun ensimmäinen vaihe on alueselvityksen tekeminen. Alueeseen kannattaa tutustua karttojen ja maastokäyntien avulla. Kasvatusalueen sijainti mietitään sen mukaan, mikä on helppo tasoittaa ja missä on yläpuolisia vesiä saatavilla. Varsinaisen kasvatusalueen viereen korkeammalle kohdalle voi olla tarpeen rakentaa vesivarasto, josta vettä voidaan valuttaa alueelle painovoimaisesti. Vesien ohjaukseen voidaan käyttää erilaisia pieniä ojia, putkia ja patoja. Rakenteita voi vahvistaa kankailla sekä soralla. Kasteluvedeksi sopii esimerkiksi suoitusalueen vesi. Myös puro- tai järvivesi käy, kunhan se ei ole liian kalkkipitoista. Sopiva veden pH-arvo on alle 6, mieluiten alle 5. Vanhoilla turvetuotantoalueilla jäljelle jäänyt turve on usein hyvin kuivaa. Jotta alusta on hyvä kasvupaikka rahkasammalille, turpeen täytyy johtaa hyvin vettä. Ellei kasteluvettä ole saatavilla alueen yläpuolella, sitä voi myös pumpata. Pumppaukseen tarvitaan useimmiten lupa ely-keskukselta. Kasvatusalueelle tulee tehdä kasteluojia noin 10–20 metrin välein. Kuivuessaan turve muuttuu, eikä se vastaanota vettä helposti. Aluetta pitää kastella hyvin ennen rahkasammalten kylvöä, eikä tulviminen tässä vaiheessa ole haitallista. Tulvimistilanteet ovat hyviä hetkiä tarkistaa, että veden poistorakenteet toimivat oikein. Kuivalla turpeella voi kestää jopa kuukausia, ennen kuin se on imennyt itsensä täyteen kapasiteettiin. Jotkin turvetuotantoalueet vettyvät tuotannon loputtua, jos alueen kuivatus on vaatinut pumppausta. Tällöin voi olla tarpeen rakentaa vettä pidättäviä patoja, jotta vedenpinnan taso saadaan optimoitua sammalille sopivaksi. Kosteat alueet ovat saattaneet myös kasvittua itsestään. Jos kasvillisuus on runsasta, voi olla tarpeen poistaa kasveja, mikäli alueesta halutaan rahkasammalvaltainen. Muut suokasvit eivät kuitenkaan ole haitallisia rahkasammalille, vaan ne voivat tuoda suojaa rahkasammalille etenkin kasvun alkuvaiheessa. Vedenpinnan tasoa tulee seurata aktiivisesti joko käymällä paikan päällä tai automaattisilla vedenpintaloggereilla. Loggerit ovat käteviä, sillä ne voivat lähettää automaattisia hälytyksiä, mikäli vedenpinta ylittää tai alittaa tietyt rajat. Alue kannattaa jo lähtötilanteessa suunnitella siten, että sammalten kylvön jälkeen ei tarvitsisi ajaa niiden yli, sillä sammalet ovat etenkin alkuvaiheessa herkkiä ympäristömuutoksille ja koneiden renkaat ja telat voivat sotkea sammalet turpeen sekaan. Kylvömateriaalin voi kerätä maanomistajan luvalla. 10 litraa puhdasta ja elävää rahkasammalta riittää noin 4 neliömetrille. Tutkimuksissa on todettu, että rahkasammalet hyötyvät jonkin suojaavan katteen käytöstä. Eniten hyötyä on todettu oljesta, joka levitetään juuri kylvettyjen sammalten päälle. Olkikate antaa sammalille suojaa kuivumiselta ja kuumumiselta, sillä se luo oman kostean mikroilmaston. Vaalea olki ei myöskään kuumene kesäauringossa yhtä helposti kuin tumma turvepinta. Talvella virtaava vesi ei jäädy heti. Jos alueella käytetään veden pumppausta, pumpun voi sulkea, kun vesi jäätyy. Sammalet pysyvät elinkykyisinä jään ja lumen alla ja jatkavat kasvuaan taas keväällä. Lumen sulamisvedet ja kevättulvat voivat huuhtoa irtonaisia rahkasammalversoja ja katemateriaaleja pois alueelta. Siksi veden pinta tulisi pitää mahdollisimman tasaisena ympäri vuoden. Haastavin aika on kesähelteillä etenkin, jos kesä on kuuma ja kuiva. Rahkasammalet kasvavat versojen kärkiosista ja alemmat vanhat osat alkavat hajota tyvestään jo muutaman vuoden kuluttua.
Tällöin kasvatuksen jatkaminen ei ole enää kannattavaa, sillä hajotus alkaa syödä kasvun tuottoa. Rahkasammalten viljelykiertoa ei ole kokonaisuudessaan vielä toteutettu, mutta tavoitteena voidaan pitää 5–10 vuoden kasvatusaikaa.